Olipa kerran kaunis lauantai-kesäilta. Kavereitten kanssa ostettiin koronan siksarit ja sitten mun tyttöystävä tuli valittaa siihen, että taisko sä lähdet kaljakelemaan? 100 kaljaa mieheen oli hyvä päätös. Sen perse oli tiukka niinku U-käännös. Vuokrattiin hotellisviitti ja kutsuttiin ilkeitä naisia. Ne pyynnöstä imutteli meidän nännejä. Pidettiin hauskaa. Poltettiin ja vedettiin kännejä. 10 kaljan jälkeen siimeilikin muuttui pantavaksi. 10 kaljaa muuttui nopeasti päivittäiseksi tavaksi. Matkalla baariin kiroiltiin, roskattiin ja syljeskeltiin. Kavereitten kanssa oli niin hauskaa. Yksi frendikin poltti tupakkia. Toinen frendi osoitteli aseella suvakkia. Klubilla oli ilkeä tyttö Minni Hiiri. Pillu niin hyvää, nussin silmät kiinni. Taksikuskille sanottiin, että mennä ajelee vaan. Se sanoi, että jahas, sun ranne tos palelee vaan. Vastasin, että jep, kai täällä autossa saa polttaa muutakin kuin tupakkaa. Tasokas muija, se ei käy APC-huoltoasemilla. Tasokas muija ei ryppää parkkipaikoilla. Se ryppää risteilylaivoilla. Tasokas muija ei leiju sen menkkavaipoilla. 100 tonnin napakoru, näytin napani, koska se on mun tapani ja nimeni on Tapani. Ja tulin hyvälle mielelle, kun baarissa kummitatti suutelia mun kielelle. Mä en tykkää naisista tekoripsillä. Mä sain 200 kuuntelukertoja yhdellä vitsillä. Me tultiin klubille hiihtomyssyllä. Ratatataa. Pellejalko tippuu niinku lehtiä syksyllä. Joku tyttö kattoo mua pöydässä. Varmaan kiimanen. Tilaan viinasotia huudan, et tää ei oo viimeinen. Aamulla tilaan pippuri pihvin. Mun lompakko on lihava niinku Peter Griffin. Baarejen vessoissa ei kuuluisi olla sinisiä valoja, koska nistit ryyppää parkkitaloissa. Vitun nistit, me pysähdytään teidän auton viereen liikennevaloissa. Aloin muistelemaan sitä iltaa, kun roskattiin luontoon ja kiroiltiin kavereitten kanssa. Se oli sitä hyvää aikaa. Naurettiin posket punaisena. Meistä ei ollut kenellekään vaivaa. Nussin feministiä ilman kumia. Siitä on todisteena mustavalkoisia kuvia. Sinä iltana käveltiin keskustassa puvut päällä. Tehtiin ilkivaltaa. Oltiin kai matkalla Koskenrantaa. En mä vittu tiedä, mutta ainakin oli vappu. Mulla oli päässä helikopterihattu. Jouduin yksyä putkaa. Mut en oo nisti, koska en kuuntele huumetukkaa. En oo Chidone, mut kohta uutta albumia pukkaa. Tyttö sanoi, että haluis imee mut kuiviin Inva-vessassa. Mut sanoin, että nää on Ray-Banit. Nää on Christian Louboutinit. Ei vittu TP silloin kun sotana oltiin vielä Eskarissa. Oi vittu.